yksi ja sitten voitetaan. Ja sitten päästään jatkaa. Suoko tämä peli sen onnen minulle? Fitnessi on kaikki ihan hyvin, mutta nyt me tehdään kyllä ja me kokeillaan tämmöstä, että me vaihdetaan. Palas ja aloitetaan. Noniin. Kokeillahan onnistusko tämä niinku nyt. Ja nyt toivon mukaan sillä ei ole mikään maailman paras joukkue. Tuo ei näytä hyvälle. Tai se tuo ei näytä hyvälle. Mut se voi olla jotain ihan vitun uskomatonta. Noniin. Ja nyt Benzemaa. Ja chippi. Ja se on maali! Hyvä! Okei, Benzema ja Drogba yhteistyö tällä hetkellä ainakin toimii ihan tälleen hyvin. Kokeil. Ui, oli mutta hyvä veto. Hyvä veto oli Benzemalla tossa. Niiden peros. Ja siellä on. Rojo, mitä vittua? Miten sä missasit tuon? Ei! Miten tossa pääsi edes vittu käymään noin? Ja nyt droppa. Ja se on siellä, saatana. Myöhän päästään sinne saatanan 8 divisioonaan vielä tässä jossa. Mä luulen, että meillä on erittäin tiivis puolustuslinja. Hyvä, hyvä. Paina Rodriguez. Noin! Ja nyt siihen droppa läpi. Droppa ei mennyt läpi. Ja nyt, Rojo, sinä olet siellä ihan varma. Tai siellä on Drogba. Nyt ei ole kyllä pääpallot niinku onnistunut ollenkaan. Tuotamme sinne. Olen vähän pidempi kuin siihen. Ja Rodriguez tulee sieltä. Oi, melkein teki maali. No niin, Drogba juokse. Oi, mikä veto Didier Drogbalta. Kyllä sillä edelleenkin on vielä se taitotallella. Marcelo... Miks mun pelaaja vaan pysähtyi? Tää peli aiheuttaa mulle niin syöpää, niin paljon syöpää. Okei, puoli aika, 3-0 johdetaan. Ai, kyllä me päästään vielä sinne 8 divisioonaan. Kenetkä se sieltä vittu otti? Jonkun ihan siellä takana olevan pelaaja. No niin, Benzema! Oisko? Ei ole. Okei, nyt siellä on Drogba ja Rojo odottamassa ja siellä on myöskin Benzema ja Rojo. Eikä Drogba vedä tommosesta paikasta oikealla jalalla, eikö hän vetää sillä heikommalla vasemmalla. Ja Benzema puskee maalin, kyllä. Melkein tuli oma maaliselle. No niin, onks sillä Rojo? Ja kyllä siellä on Rojo, mutta Rojo kun ei osu siihen palloon. Ja sinne vetää Rodriguez, vetää päivän toisensa. Ja Drogba tekee maalin, no niin. Nyt tämä sujuu tämä pelaaminen vihdoinkin. Ja peli oli sitten siinä. Me voitettiin 6-0. Hyvää työtä, kaverit. Hyvää työtä. Ketkäs täällä teki? Rodriguez, Benzema ja Drogba teki kaikki 2 maalia. Tämä on hyvä. Me saadaan sitten 625 kolikkoa. Kiitos. Ja me päästään sitten seuraavaan divisioonaan. Me ollaan jo nyt 8 divisioonassa, mutta nyt jos me voitetaan vielä yksi peli, niin me saadaan tuon liigatitteli, ja se on hyvä. Nyt meidän ehkä kannattaisi käydä ostamassa joku squad fitness, koska... Tai no... Ei tehdä vielä. Käydään tarkistamassa, että onhan siellä meidän joukkueessa nyt kaikki hyvin. Kaikki pärjää siellä. Kyllä siellä mä oon... No, sinulla on vähän... Mä oon kyllä pelannut aika paskasti, että meidän pitää kyllä niinku vaihtaa... Vähän kahtomassa niin olisiko siellä ketään niinku semmoista loistavaa keskikenttäpelaajaa. Me hankitaan kyllä Kosta meidän joukkuessa. Se on nyt sitten sovittu, saatana. Aina mikä Herrerassa oli hyvä, että se oli niinku ainoastaan nopeampi kuin tämä Kosta, mutta... Kuten taas sitten huomataan, niin Kostalla on kaikki muu on paljon parempaa.
paitsi kuljettaminen, mutta no, aivanpa tuo sama. Mutta joo, nyt ollaan sitten valmiita mahdollisesti viimeiseen otteluun tässä divisioonassa. Joten sit mennään online season ja play match. Meillä on ollut nyt tässä tämmönen pikkuinen voittoputki. Ja toivon mukaan se jatkuu nyt tämän ottelun läpi. Nyt! Minä vain toivon, että sillä ei ole mitään saatanan OP-joukkuetta. Sillä on OP-joukkue. Sillä on ihan vitun OP-joukkue. Oh vittu! Joo, no, häviö tuli. Häviö tuli. No, kokeillaan. Mutta uskokaapa tai älkää, niin tämä ottelu oli yllättävän tiukka. Nimittäin ottelu päättyi maalittomaan tasapeliin. Oisko 90 minuutin syöpä? Ei ole 90 minuutin syöpä. No, tasapeliin se päättyi. 0-0. Me ei lopeteta vielä tähän. Ja nyt. Toi mukaan sillä. Voi vittu! Voi hyvää vittu sentäs. Mitä näillä kai? Siis niinku kaikki on vaan ostanut ihan vitusti kolikoita. Ai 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 ai. Me tullaan mitä todennäköisemmin tämän kyllä häviämään. No, kokeillaan. Aha! Ai jaha! Ai jaha! Droppa! Droppa tasoittaa peliin! Droppa tasoittaa peliin! No chance. Se ei ole hyvä, kun törmätty vaan sinne omiin. Ja Benzema tekee 2-1! 2-1 maali! 2-1 maali Benzemalla. OP-hedarit, kiitos. Ja... Ai! Oh, toi on ollut niin täydellinen! Eikä ollut edes paitsio! Mikä veto tuo oli! Ja noin, taas kerran niinku oikein tämmönen vitun mieho kyllä. Ei, maalivahti tulee! Hyvää! Hyvää maalivahti. Ei voi! Ei voi olla! Miten ne vaan pääsee sieltä noin helposti läpi? Työnnä se siitä vittuun! Okei, ensimmäinen puoli aika 2-2 tilanne. Ei! Ei! Kaikki mun pelaajat juoksee taas kerran ohi! No niin, nyt OP-hedari. Yes! Yes! Elujas sieltä ylti siihen palloon jotenkin ihan uskomattomalla tavalla. Peli on 3-2. Peli on 3-2. Huhhuhhuh. Miten se ei saanut tuosta tehtyä? Jes! Se peli oli siinä! Elujas 77 minuutilla aivan uskomaton! Siis uskomaton pusku! Ja myö voitettiin 3-2, myö voitettiin liigatitteli! Ja me saadaan siitä 3000 kolikkoa! Tää oli vaikeampaa kuin olisi pitänyt, herra jumala! Uusi divisioona alkaa sitten heti noin seuraavassa jaksossa. Mutta minä olen Mr. Jallu, ja kiitoksia kun katsoitte nyt tämän jakson, tai kun nämä jakson nyt ensinnäkin. Mutta jos tykkäsitte, voitte panna sitä tykkän-nappia, ei oo mikään pakko, kaikki on ihan täysin vapaaehtoista. Ja jos tykkäsitte oikein paljon, voitte sitä suosikkeihinne, sekin on ihan täysin vapaaehtoista. Mutta me näemme sitä seuraavalla kerralla, joten heipä hei! Ja anna minulle se tiimotte viisi. Ja jolla 10 alaa. 10, 9, 8.